No niin, te olette toiset niin onnellisen näköisiä. Minusta tuntuu niin kuin joitakin laulattas oikein. Ja se on merkillinen ilmiö, että aina silloin kun ihminen on hyvällä päällä, se yrittää laulaa. Toiset osaakin laulaa, ei tarvitse yrittääkään, mutta minä en osaa, mun pitää yrittää. Mitähän jos noustas kaikki seisomaan ja lauletaan tuo kuoro ja mikä se nyt on lähde Jumalan pulkkua. Alpo, tuuppas sinä johtaan, kumpi teistä nyt on laulumies, ei sillä nyt väliä oo. Kajautetaan se niin, että katto huojuu. Oli komia kuoro. Kun tämä herätys, joka on alkanut tässä maassa jo muutama vuosi sitten, kun se pääsee oikein vauhtiinsa, niin jonakuna päivänä Helsingissä voi olla näin suuri kuoro, kun nyt on kuulijakunta. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Tuolla vain stadionilla aletaan pitää kokouksia ja tämmönen kuoro sitten sinne taakse, niin jo kelpaa, eikö totta? Se on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Meillä on Raamatussa todistuksia siitä, kun Jumala on joskus ilmestynyt jo Israelin kansan keskellä, niin kokonainen kansakunta muutaman päivän sisällä kääntyy Jumalan puoleen ja alkoi palvelemaan Jumalaa. Niinimeessä meillä on todistus, 40 vuorokauden sisällä kokonainen Niiniveen kaupunki, jossa oli asukkaita, ainakin 120 000, voin olla enempikin, niin muutamassa päivässä koko väki kääntyi, kuninkaasta aina alimpaan juoksupoikaan asti. Ja tämän kaupungin ikä, olemassaolo, ennen kuin se tuhottiin, jatkui muistaakseni 133 vuodella eteenpäin. Ei pitäisi halveksia herätystä. Silloin koko kansakunnalle valtava merkitys, jos Jumala antaa kansakunnalle herätyksen. Se on lahja taivaasta. Se on enempi kuin saisi jotakin rahaa tai valuuttaa, niin tarvitaanhan sitäkin työssä. Mutta herätys taivaasta on arvokkain lahja, mitä mikään kansakunta voi saada maan päällä. On herätys, että ihmiset pelastuvat, vapautuvat, tulevat onnellisiksi ja vapaiksi, Jumalan lapsiksi ja vapaiksi ihmisiksi. Me kiitämme Herraa siitä, mitä hän on tähän mennessä tehnyt, mutta me uskomme, että Jumala tulee tekemään vielä suurempia tekoja tulevina päivinä. Ja kun täällä on varmaan satoja uskoviakin tässä kokouksessa, koska täällä on näin paljon kansaa, niin minä oikein vetoamalla vetoan sinun omaan tuntoosi. Ota aina silloin tällöin oikein erikoinen rukous ja paastopäivä Jumalan edessä tämän kansan puolesta. Ja tulet näkemään, että Herra tulee ilmestymään. Että syntiset joukottain pelastuu, nuoret miehet ja naiset alkaa joukottain pelastua. Ja että sairaat ihmiset saavat kokea terveyden. Minä tapasin kaksi ihmistä tässä aivan nyt hiljattain. Toinen tulee Hämeenlinnassa ja missä toinen tuli ja kertoi. Muistui mieleen vaan, kun tuo veli mainitsi, että oli parantunut, kun laski käden sairaan paikan päälle, kun kuunteli kasettia. Niin kaksi ilmoitusta on tullut minulle silloin, kun oli kaksi viikkoa sitten lauantaina se aamuhartaus, vai 3 viikkoa. Tuolla oli Viitasaarella ollut eräs polvivammainen ihminen. Ja kun minä käskin laittaa käden polven tai sairaan paikan päälle, hän oli tehnyt niin, ja hetkessä parantui. Ja sitten oli eräs toinen henkilö, josta tultiin sanomaan, ollut, mä muistan näistä paikkakuntaakaan, joka oli ollut sairas, eikä edes uskossakaan. Ja Jumalan voima oli mennyt hänen lävitsensä ihan vaan noin, ja hetkessä parantui. Eikä me ole tänä päivänä vielä nähnyt noita ihmisiä. Että ei parantuminen ainakaan minusta kiinni ole, koska on nähnytkään näitä ihmisiä. Eikä se ainakaan nyt sukkestiosta tai jostakin muusta semmoisesta hypnoosista voi olla kysymys, eikö siinä nyt ainakin pidä nähdä ihmiset vai mitä? Se on Jumalan voima, joka toimii. Pyhän Hengen voima, joka toimii. Ja tässä kokouksessa tänä iltana minä uskon, että Jumalan lähettämä Pyhän Hengen voima toimii. Olisi suuri ihme, jos ei kukaan parantuisi. Minä en pidä ihmeenä sitä, että joku parantuu, koska se kuuluu tähän asiaan. Mutta se olisi ihme, jos ei kukaan parantuisi. Kun ei sellaista kokousta enää olekaan, ettei aina joku ihminen parane. Aina joku ihminen paranee, kun hän kokee Jumalan koskettavan voiman olemuksessaan. Ja se on ihmeellinen asia, että kun monet ihmiset parantuvat, vaikkei ne ole vielä uskossakaan. Teistä varmaan
Monet oli tuolla minikonferenssissa Hämeenlinnassa. Kuinka monta oli muuten siellä mukana? No ei kovin suurta joukkoa ollut. No oli siellä nyt kuitenkin siitä huolimatta puolta enemmän väkiä kuin täällä. Että ei sinne nyt oikein olisi sopinutkaan paljon sen enempää kuin siellä oli. Siellä muun muassa kertoi eräs henkilö, hyvässä lykyssä voi istua vaikka täällä kokouksessa tänä iltana. Eräs isä tuolta järven päästä. Tuossa istuu veli, joka tietää tämä Rönkänen vielä paremmin tämän asian kuin minä. Mutta onhan se todistus kasetillakin. Hän ei ollut uskossa. Mutta hänen pieni tyttönsä sairastui. 3-vuotias tyttö, 3 vuotta kai se oli silloin. Tuotiin tänne Helsinkiin sairaalaan. Ja sitten tämä tyttö oli jo niin sairas, että munuaisetkin oli lakanneet toimimasta. Hänet oli sidottu semmoisella remmillä jaloista ja käsistä pikkusänkyyn kiinni tuolla lastensairaalassa klinikalla. Ja oli tiputuksessa. Ei puhunut enää mitään, ei kenellekään. Ja lääkäritkin oli jo suuren piirtein toivonsa menettäneet. Meillä oli kokous tuolla UKK-hallissa. Tämä isä tuli sinne. Eihän hän näistä asioista paljon tiennyt, mutta oli kuullut kuitenkin jotakin, että siellä laitetaan käsi sairaan paikan päälle ja sillä tavalla. Mutta hän tajusi, että eihän lapsen päälle voida kättä laittaa, kun se makaa tuolla lastenklinikalla ranteista ja jaloista sängyssä kiinni. Hän tuli sinne hallin kokoukseen ja hänellä oli se pikkutytön kuva mukana. Tämä isä rakasti tuota lasta äärettömästi. Ja kun tuli se hetki, että rukoiltiin, hän painoi sitä kuvaa rintaansa vasten ja sanoi, että hän häpesi nostaa kättä ylös, kun ei ollut uskossa. Mutta hän uskoi erään asian. Hän oli ollut aikaisemmin kokouksessa, vai oliko se siinä kokouksessa, missä hän oli kuullut minun sanovan sellaisen sanan ja sadan päämiehen lausumansa, että sano ainoastaan sana. Niin minun lapseni parani. Tämän hän muisti, kun oli kuullut minun jossakin kokouksessa sanovan. Sano ainoastaan sana, niin minun lapseni parani. Ja hän muisti tämän sanan ja painoi tätä lapsensa kuvaa rintaansa vasten. Ja arvaa, mitä tapahtui. Kun hän menee seuraavana päivänä tänne sairaalaan, lapsi puhuu ja sanoo, että isä, päästä minut irti näistä siteistä. Lapsi päästetään irti. Ja lapsi viedään kotiin. Ja lapsi parantuu. Ja on terve. Tämä isä ei ollut uskossa. Tämän jälkeen hän vielä ryyppäili niin kuin ennenkin. Mutta sitten ryyppyseurassa hän kertoi siellä ryyppytovereille, mitä on tapahtunut. Niin ne ryyppykaverit sanoi, että ja Jumala on tehnyt sulle sellaisia ihmeitä ja sinä istut täällä. Ryyppykaverit rupes nuhtelemaan, että kun Jumala on tommosia tehnyt ja täällä istut. Ja sitten jonkun aikaa sen jälkeen tämä isä koki pelastuksen, uudesti syntymisen Jumalan ihmeen. Ja tänään on elävässä uskossa elävään Jumalaan. Tätä tekee Jeesus. Se ei ole ihmisten teko, ei saarnamiehen teko, ei jonkun uskon suuna ja kirkko. Teko, se on Jumalan teko pyhässä hengessä. Ja minä uskon sellaiseen Jeesukseen, jolla on valta taivaassa ja valta maan päällä, vapauttaa syntinen ihminen synnin siteistä ja valta parantaa sairas ihminen sairauksistaan. Ja minä tunnustan vain tällaisen Jeesuksen nimen niin kauan kuin huuleni liikkuvat, niin minä tunnustan tämän Jeesuksen nimen. Sanoko maailma sitten mitä tahansa? Kyllähän ne sanoo tänä päivänä. Minä olen aamupäivän istunut puhelimessa ja vastannut lehtimiesten kyselyihin ja huomenna 10:00 alkaa taas uusi ruljanssi. Kyllähän ne sanoo yhtä ja toista. Jotkut ovat puoluemiehet sanoneet, että tämä on hysteeriaa ja joku on sanonut, että tämä on terrorismia. Joo, että kun olut viedään pois ihmisiltä, niin terrorismiahan tämä on. Voi autuas terrorismi, halleluja! Kerta kaikkiaan suloisempaa terrorismia ei maailmassa ole, kun Jumalan pojan rakkaus hyväilee syntisen miehen ja naisen rintaa ja sydäntä. Ja Jeesuksen sovintoveri pesee vuosikymmenien synnit pois. Ja lapset, pienet pojat ja tytöt saa raittiin isän ja äidin ja onnellisen kodin ja tulevaisuuden. Oi suloinen terrorismi, halleluja, minä hyväilen sinua terrorismi. Mutta vain tätä
missä Jumalan rakkaus vaikuttaa sen, että ihmiset muuttuvat ja alkavat huolehtimaan perheistään ja lapsistaan ja omaisistaan ja jopa toisistakin ihmisistä. Oi autuas pelastus, halleluja. Eikä sitä mikään mahti voi pysäyttää. Kun Jumala on pannut virtaansa liikkeelle, niin se menee läpi valtakunnan. Se menee, varmasti menee. Ja mitä kovemmin laiva menee merellä, sen mahtavammat aallot siellä nokassa on, eikö? Oletko koskaan ajanut semmoisella laivalla, joka menee lujaa? Siellä nokassa on mukava seistä, kuule, kun se aallot halkee. Kun se menee lujaa, iso laiva, siinä on mahtavat vyöryt siinä nokassa. Mutta kun proomu menee, nokine ja hikine ja likainen, niin eihän siinä paljon mikään ole. Melkein vesi tulee reunosta sisään. Ei siinä paljon kuohu. Jos kristillisyys on sellaista, että se ei millään tavalla etele, se on vaan niin kuin sammakko lammikossa siellä. Vähän kurnuttaa joskus illalla jotakin kaveria sinne. Niin ei se paljon muuta elämän sykettä. Mutta Jumalan antama kristillisyys, se on elävää. Se toimii. Se vaikuttaa, minkä Jumala antaa. Se kristillisyys. Ja sen kristillisyys, minkä Jumala antaa, se perustuu Jeesuksen Kristuksen ristin kuolemaan syntisen ihmisen tähden. Se perustuu Jeesuksen ylösnousemukseen. Se perustuu Jeesuksen ylösnousemusvoimaan. Se perustuu lahjavanhurskauteen, jonka Jumala lahjoittaa Kristuksen lunastustyön tähden. Se perustuu siihen, että Jeesus on ylösnoussut ja istuu Jumalan valtaistuimen oikealla puolella. Siihen perustuu elävä kristillisyys. Se ei perustu kirkkokunnan tornin korkeuteen, vaikka se olisi 100 metriä korkea ja 10 kukkua siellä kiekkuus. Se ei perustu siihen, eikä holvien suuruuteen, vaan Jumalan voimaan. Kun Paavali tuli Korintoon ja sanoi, että minä en halunnut tuntia ketään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Se oli Paavalin oppinen. Se oli yksinkertainen teologia. Jeesus Kristus ristiin naulittuna syntisen ihmisen tähden. Halleluja. Ja Paavali julisti tätä oppia. Ja siitä oli seurauksena, minne ikinä hän meni. Aina oli meteli päällä. Aina joukot jakaantui kahtia. Ja se oli välistä niin kovaa se meteli, kun Paavali tuli jollekin paikkakunnalle, että piti oikein armeijan ratsuilla siirtää yön aikana toiseen kaupunkiin, kun ne meinas kivittäis. Ja ne jumalattomat vihamiehet jopa paastosikin, se oli kyllä ihmettä. Nyt ei tahdo saada kristittyjäkään paastoamaan syntisen puolesta. Minäkin olen kirjoittanut väkeviä kirjoituksia, mutta kyllä tihkaisee reki, kun pitäisi paastota. Joo, kyllähän täällä on mukava istua täysnäisellä mahalla ja lelluttaa sitä. Niin, ja kuunnella, kun toiset valmista julistusta julistaa puoli kuolleena joskus. Mutta antautua oikein taisteluun syntisten tähden, niin siihenpä se ei niin helpolla antaudutakaan. Mutta kun Paavali piti saada hengiltä, niin siellä yksi porukka vannoi oikein Jumalan edessä, että me emme syö ennen kuin olemme tappaneet Paavalin. Apostolien teossa. Oli siinäkin kaveria. Mutta kyllä ne vaan häviölle jäi. Kyllä poikaa vaan piti ruveta syömään. Paavali eli vielä monet vuodet sen jälkeen. Ja piti monet herätyskokoukset. Ja monet syntiset vielä pelastui sen jälkeen. Ja sairaat parani. Ja ihmeet ja tunnusteot tapahtuivat. Kyllä hänenkin lähtönsä päivä sitten tuli, kun Jumalan aika oli kutsua sotilaansa kotiin. Mutta me emme elä nyt Paavalin aikaista elämää. Me elämme juuri tätä aikaa ja hetkiä, jossa me nyt olemme. Ja tämä on sinun tilaisuutesi, ottaa vastaan Jeesus Kristus. Saada syntisi anteeksi. Saada uusi elämä Jeesukselta, Kristukselta. Ja rakastaa Jeesusta yli kaiken. Ja siitä on seurauksena, sinä alat rakastamaan myöskin lähimmäisiäsi. Lähimmäisiäsi. Raamattu sanoo, mitäs hyötyä siitä on, jos joku sanoo, että minä rakastan Jumalaa, mutta näkee veljensä ja sisarensa olevan vailla jokapäiväisiä tarpeita, leipää ja vaatetta. Ja sanoo vaan, että
mene rauhassa, lämmittele, syö ja juo, mutta ei anna hänelle mitään. Kristillisyys, jossa ei ole tekoja, se on kuollut, eikä sillä ole mitään merkitystä. Ei Jumalan, eikä ihmisten edessä. Ja maailma on täynnä kuollutta kristillisyyttä. Ihmiset eivät ole kokeneet uudesti syntymistä. Eivät ole kokeneet elämää. Ja se on merkillistä, että ihmisten on valtavan vaikea ymmärtää uudesti syntyminen ja pelastus. Minä en voi käsittää, että mitä varten se on niin vaikea käsittää, että ihmisen täytyy uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Tämän aamuhartauden jälkeen yksi ja toinen on sanonut yhtä ja toista. Eräs kirjoitti jossakin lehdessä ja sain kirjeenkin, että mitä siitä uudesti syntymisestä aina jankutetaan? Niin. Mitä siitä uudesti syntymisestä aina jankutetaan? Eräs maamme aivan korkeimmassa virassa melkein oleva, ja sillä alueella onkin korkeimmassa virassa, mitä nyt sillä alueella voi tässä maassa olla, kirjoitti yhdessä lehtihaastattelussa tässä viime viikolla, että minä kuuntelin sen Ylivainion aamuhartauden. Ei hän kirjoittanut itsehän, vaan antoi toimittajalle vaan vastauksen, kun haastattelin. Minä kuuntelin sen Ylivainion aamuhartauden, ja ei sillä tavalla nyt ainakaan saa välikaljaa pois tuota kaupoista ja takaisin alkuun. Enhän minä puhunut siinä aamuhartaudessa sanaakaan välikaljasta, enkä viinasta, enkä alkosta. Onhan se kasetilla minulla, mitä minä olen puhunut. Ja onhan se Yleisradiossa kasetilla ja siellä on vielä paperikin. Mutta hän käsitti, että kun minä puhun uudesti syntymisestä, niin nyt minä tappelin koko ajan alkua vastaan. Että tällä tavalla ihmiset käsittää uudesti syntymisen ihmeen. Ja tämä on yksi korkeimpia oppineita, mitä tässä salissa istuu tänä iltana. Ei ole montakaan, joka on niin korkeaa virkaa ikinä elämässään päässyt, ei ole pääsemäänkään. Että ajattele, miten ihmiset ajattelee merkillisesti uudesti syntymisen. Joka kuitenkin on niin yksinkertainen asia, että kun syntinen ihminen tulee syntisenä Jeesuksen luokse, tunnustaa Jeesukselle, minä olen syntinen mies ja minä olen syntinen nainen ja minä haluan pelastua. Ja sanoo Jeesukselle, minä uskon Jeesus, sinä olet Jumalan poika, minä otan sinut vastaan omaan elämääni. Silloin tapahtuu ihme. Ihminen uudesti syntyy Jumalan lapseksi ja saa syntinsä anteeksi. Ja hän on pelastettu siitä hetkestä lähtien. Eikö tämä ole yksinkertainen asia? Jumala on suunnitellut pelastuksen niin yksinkertaiseksi, että yksinkertaisinkin ihminen maailmassa voi pelastua, jos hän tahtoo. Jos hän tahtoo. Ja se on monta kertaa juuri siitä kiinni, pelastus, että ihminen ei tahdo, hän ei halua luopua synneistään, eikä halua ottaa Jeesuksen Kristuksen pilkallista nimiä päällensä ja elämäänsä. Koska hän pelkää, että hän joutuu Jeesuksen nimen tähden häväistäväksi, jos tunnustaa, että minä olen Kristuksen oma ja minä olen pelastettu. Ei tahdo. Mutta jokainen, joka tahtoo pelastua, varmasti pelastuu. Raamatussa on profeetta Joelin kirjassa, jota Pietari lainaa helluntaipäivänä, kun hän kertoo hengenvuodatuksesta, joka tulee viimeisenä päivänä kaiken lihanille, joka on tänä päivänä tämän joukon yllä tässä salissa. Niin se päättyy se yksi osa sitä ennustuksessa seuraavaan lauseeseen. Ja jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimiä, pelastuu. Jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimiä, pelastuu. Se koskee sinua tänä iltana tässä hallissa. Jos sinä sydämestäsi huudat avuksi Jeesuksen nimeä, sinä pelastut ja sinusta tulee Jumalan lapsi. Onnellinen Jumalan lapsi. Onnellinen. Tänään eräs valtakuntamme suuren lehden toimittaja kysyy minulta, että miksi ihmiset yleensä ostaa sitä välikaljaa, miksi ne yleensä juo, että mitä varten ne yleensä sitä sitten ostaa? Siinä pitikin taas löytää vastaus tälle kaverille. Miksi ne ostaa viinaa ja miksi ne nuoriso ostaa välikaljaa?
sinä, joka istut täällä ja olet jollain tavalla tekemisissä tuon saatanallisen myrkyn kanssa, sano sä itelles, mitä varten sä ostat sitä? Miksi sä ryyppäät myrkkyä, joka hitaasti, mutta lääkärien todistuksen mukaan 100% varmuudella tappaa sinut, ennemmin tai myöhemmin? Mitä varten sä ostat sitä? Siinäpä onkin kysymystä, miksi ihminen ostaa sitä? Siinä on tietysti monia tekijöitä. Nuorison keskuudessa ensinnä saattaa elämä tuntua hyvin turhautuneelta, tyhjänpäiväiseltä. Minulla ei ole tässä nyt mitään erikoista tekemistä ja mikään ei oikein maita tässä. Tapaa tovereitaan. Joku toverista sanoo, että kuulehan, ootko maistanut koskaan välikaljaa tai viinaa? En minä. Kuule, mulla on. Kuule, maistapas tätä. Kuule, tulee hyvä olla. Kuule, sitä menee pääkin sekaseksi. Ja kuule, sä et hetken aikaa muista sun murheita eikä surujas, etkä muista niitä kenkkumaisia vanhempia isää eikä äitiäkään. Kuule, sun on niin hyvä olla, että sä oot niinku pilvessä. Ota pikkunen. Mut jos siitä tulis kipiäksi, ei kun otat vähän vaan. Kun tää on paha. Juu, se ensin maistuu pahalta, mutta se rupee myöhemmin maistumaan paremmalta. Otapa uusi. Älä välitä mitään, kuule. Se on varto hetkeen, niin se rupee kuhisee sun päässäs. Se rupee maistuu hyvälle. Onko sulla vielä? Ja siitä se lähtee. Siitä se lähtee. Ja lopulta ihminen tulee sellaiseen kierteeseen, että jokainen solu veressä ja olemuksessa huutaa, minun täytyy saada, minun täytyy saada. Ja sitten tulee itse pää Luciferus tuolta takapäin ja kuiskaa, et sä tuu toimeen, jos et sä ota. Et sä selviä elämästä, jos et sä ota. Kato, se helpottaa sinua. Muistathan, se helpottaa. Sinä unohdat murheet ja surut ja huolet. Ota vielä, ota vielä. Ja eräänä päivänä käy niin kuin se kaveri todisti siellä Hämeenlinnassa, tuolla Vantaan Martinlaakson roskapöntöstä nousee sieltä ylös. Kun Leskisen Martti siitä sitten menee ohitse, että mikäs tuolta nousee. Se oli juuri se, mistä tässä oli puhe, se pelastunut mies. Tämä mies sanoi, että hän ajatteli, kun hän 4 vuotta asuu tuolla roskapöntöissä ja tuolla Vantaan metsissä, niin sanoi, että hän ajatteli itsestä, että enhän minä enää mikään ihminen ole, että minähän olen niin kuin sammakko. Eihän kaikki tietysti nyt aina joudu sinne, ettei kukaan väärin ajattele. Mutta joka tapauksessa synti, tuli se ihmisen elämään missä muodossa tahansa, hienommin tai karkeammin, niin synti turmelee ja tuhoaa ihmisen sisäisen elämän. Riistää ihmiseltä vapauden, riistää onnen, riistää sisäisen puhtauden, riistää ilon, mikä kuuluu jokaiselle ihmiselle, että ei saa elää tässä maailmassa. Jumala lahjoittaisi ihmiselle ilon, mutta se katoaa synnin mukana ihmisen sisäisestä maailmasta pois. Ja ihminen tulee vain siihen asteeseen, että jokaisesta ilon pisarasta täytyy maksaa. Jokaisesta ilosta aina pitää jotakin maksaa. Ja sitten kyllä niitä ilon kaupustelijoita on joka puolella sitten. Portit lövällään. Voi siunattu pelastus, miten toisenlaista se on. Saada tietää, että minun syntini on annettu anteeksi. Tietää, minä olen Jumalan lapsi. Kokea, minulla on Jumalan rauha minun sydämessäni. Sisäinen ilo, joka pulppuaa kuin elävän veden lähde. Oi, mikä siunattu pelastus. Ajatella Jeesusta, taivasta. Ajatella lähimmäisiä, ajatella niiden sielun pelastusta. Ajatella sairaita, miettiä, että ne parantuisivat ja tulisivat onnellisiksi ihmisiksi. Rakastaa ihmisiä. Voi miten toisenlaista on pelastetun ihmisen elämä,
kuin sen, joka ei ole koskaan pelastusta kokenut. Ja ajattele, että sinulle tänä iltana tarjotaan tätä pelastusta. Se on lahja. Lahja. Ei siitä voi mitään maksaa. Kyllä katolinen kirkko on yrittänyt maksaa pelastuksesta. Ne on maksaneet kultaa ja hopeaa ja ne on tehnyt matkoja lyhyitä ja pitkiä. Mutta ei kukaan ole saavuttanut vielä sielun rauhaa, että pelastuksesta jotakin pitäisi maksaa. Mutta kun syntinen tulee Jeesuksen luoksi, sanoo, minä olen syntinen. Minä haluan pelastua. Jeesus, minä haluan saada syntini anteeksi. Olihan kuka hyvänsä, niin hän pelastuu. Ja lahjaksi, lahjaksi. Se on ihme asia, että pelastus on lahja. Te pelastutte, se on lahja. Ette tekojenne kautta, ette itsenne kautta. Eikä laintekojenkaan kautta, ettei kukaan kerskaisi. Pelastus on täydellinen lahja syntiselle ihmiselle. Ja pelastusta ei valmisteta tänä iltana, vaan pelastus on ollut Jumalan suunnitelmassa jo ikuisuuden alussa, minne ei mikään ihmisäly eikä mittari riitä. Jumalan sydämellä oli jo pelastus valmiina syntistä ihmistä varten. Ja kun aika oli täytetty, lähetti Jumala ainosyntyisen poikansa maailmaan. Ja hän tuli ja otti päällensä meidän syntivelkamme. Kaikkien meidän syntivelat pantiin Kristuksen ruumiiseen. Ja hänet tehtiin synniksi. Ja korotettiin ristin puun päälle kahden ryöväri väliin. Ja hänet tapettiin minun synteini tähden. Hänet tuomittiin minun synteini tähden. Ja Jumalan vanhurskauden miekka iski häneen minun synteini tähden. Ja hänen sovintoverensä vuosi maahan. Minun synteini tähden. Ja hänet otettiin ristiltä alas ja pantiin hautaan. Ja hänen ruumiissaan pantiin sinne minun syntini ja minun sairauteni. Ja hän nousi ylös kolmantena päivänä minun vanhurskauttamiseni tähden. Jumala valmisti valmiin pelastuksen minua varten. Se on valmis. Sitä ei valmisteta tänä iltana, vaan pelastus on valmis. Tarvitsee vain astua siihen sisälle, niin se koetaan. Jos sinä lähtisit matkustamaan Helsingistä, vaikkapa Pohjanmaalle, ei sinun tarvitse tehdä rautatietä sitä varten. Se tehtiin jo 100 vuotta sitten. Vähän yli 100 vuotta sitten junat lähti menemään Pohjanmaalle Helsingistä. Eikä sinun tarvitse tehdä rautatievaunuja. Ne on tehty jo. Eikä sinun tarvitse tehdä voimaa sinne ylös. Se on jo siellä. Mutta mitä sinun pitää tehdä, jos aiot Helsingistä lähteä junalla Pohjanmaalle? Sinun on astuttava vaunuun sisälle. Tuo konduktööri tietää, se on niin monta tuhatta kertaa astunut vaunuun tältä asemalta. Sinun on astuttava, vaikka olisi vielä komeammat sähköjunat kuin siellä nyt vekslailee. Ja vielä pidemmät kiskot, niin kuin nyt on yksi kisko ulottuu tältä kohta Pohjanmaalle asti. Vaikka olisi vielä komeammat ja sinä seisoisit tuolla Helsingin asemalla, että kyllä on hieno juna. Kyllä on hienot makuvaunut. Ai tuolla on ihan kabinetitkin. Ja tuossa on ihan lentokoneistuimet, pehmistetyt istuimet näkyy sieltä junassa. Ja sinä ihmettäisit, että kyllä on hieno juna, voi kyllä on hieno juna. Vaikka loppuelämässä seisot laiturilla ja ihailet sen junan kauneutta ja aavistelet voimaa, mikä niissä pienissä langoissa siellä kulkee,
niin kuule, se juna ei koskaan veisi sinua Pohjanmaalle, ellet sinä ota yhtä mukavaa askelta ja nouse siihen rappusille ja siitä sisälle. Sitten sinä astut heti voimaan! Ja kun hetken vaan istut siellä mukavalla penkillä, niin enää ei kuulu jytkyt niin kuin ennen, vaan hiljainen. Ja vauhti nousee 120. Kuuluu vaan silloin tällöin ja sitä mennään. Ja sinä vain istut penkillä. Eikä sinun tarvitse huolehtia, riittääkö voima tuolla katon yläpuolella. Kyllä siellä voltteja piisaa. Kyllä ne insinöörit huolen pitää. Tappeli nyt sitten atomavoimalasta tai ei, niin kyllä ne kuitenkin voimamiehet voiton vie. Se on varma asia. Sillä voimaa tarvitaan, sille ei mahda mitään. Tuli se sitten suolta tai atomista, mutta olla sitä pitää. Ja sitä tulee olemaan niin kauan, kun ne sodat tuhuaa tämän systeemin tässä maailmassa. Samoin on, kun sinä tulet pelastukseen sisälle. Kuule, minä vakuutan sinulle, löytyy Jumalalta sellainen voima, että tulet perille, jos vaan pysyt vaunussa. Vaikka siellä välistä nukahtaakin siellä vaunussa, mutta kyllä se menee vaan Pohjanmaata kohti. Joo. Ja näin se on, kun ihminen tulee pelastukseen sisälle. Ja eikä vaan lähde pois eikä hylkää Jeesusta, niin varma on, että kerran kostuu sisälle kirkkauden maahan. Ja kyllä se on, pojat, hieno vihellys, kun kerran porteista ajetaan sisälle taivasten valtakuntaan. Oi, näkisipä minkälaisena minäkin seisoskelen kuule sillä laiturilla silloin. Kyllä minä olen mahtavaa poikaa, oi että. Kun se päivä kerran koittaa, että siellä perillä ollaan. Nyt tässä vaan täytyy houkutella toisia, tulkaa junaan nyt vaan mukaan. Se lähtee nyt ja ottaa matkustajia. Tänä iltana on sinun vuorosi. Antaa elämäsi Jeesukselle Kristukselle ja kokea tuo ihana suloinen pelastus. Ja jos minä olen valehdellut, jos Jeesus ei voi antaa sinulle elämää, todellista elämää ja sinä tulet hänen luoksensa, niin saat sanoa, että minä olen täydellinen narri ja valehtelija. Tule ja kokeile, niin tulet näkemään, onko tämä oppi Jumalasta vai puhunko minä omiani. Jeesus uskalsi asettaa haasteeseen kuulijakuntansa. Tulette näkemään, onko tämä oppi Jumalasta. Ja sinä tulet sen näkemään, kun sinä tulet Jeesuksen luokse. Ja hän puhdistaa sinun sydämesi verellään. Ja uudesti synnyttää Jumalan sanan ja Pyhän Hengen voiman kautta. Niin sinä sanot, että kuule, sinä et puhunut puoliakaan siitä asiasta, mitenkä se oli nyt, kun minä olen itse tullut sisälle tähän elämään. Ja sinä tulet toteamaan, että se on Jumalasta. Saatana ei tuo ihmisen sydämeen rauhaa, eikä lepoa, eikä jumalallista iloa. Saatana ei vapauta ihmisiä synnin kahleista ja kirouksesta. Viinasta, siveettömyydestä, väkivallasta ja orjuudesta vihollinen ei vapauta. Vihollinen panee ihmisten päälle painoja painojen lisäksi, taakkoja taakkojen lisäksi. Orjan kahleet kilisee melkein kohta kaikkeiden ihmisten kintuissa, jos ne vaan kuulla voistaisiin. Ja se on sieluvihollinen, jotka nämä orjan kahleet laittaa. Jeesus yksin tuo elämän onnen ja rauhan. Halleluja. Ja oi sitä suloista sisäistä puhtauden tunnetta, minkä ihminen saa kokea, kun hänelle selviää, että minun syntini on annettu anteeksi. Oi sitä raikkautta, mikä Pyhän Hengen voiman kautta tulvailee ihmisen sisäiseen maailmaan. Lahjana Jeesuksen sovitustyön tähden. Tässä on mulla ristinvoittolehti. Ja tässä viimeisessä lehdessä, niin siinä on oikein sitten komia kuvaakin. Kuka se nyt muu on kuin Niilo ja Linna. Joo. No niin, kyllä sä nyt ymmärrät meitä härmäläisiä. Mutta tässä lehdessä on kuule jotakin parempaa kuin Niilo ja Linnean kuva. Tässä on eräs henkilö, hänestä kuva, jolla oli selän epämuodostuma ja uutta luuta ilman leikkausta. Hänen selkäsärkynsä oli tämän epämuodostuman tähden täällä selässä käynyt niin sietämättömäksi,
Minä en voi kertoa sitä niin kuin hän itse kertoo, enkä minä nyt pyrkään siihen. Ja sitten hänet oli määrätty jo leikkaukseen. Leikkauspäivä oli jo sovittu. Mutta hän rukoili Jumalaa, että tuo leikkauspäivä jostakin syystä siirrettäisiin. Että hän ehtisi käydä kokouksessa. Ja ennen tuota leikkauspäivää hän lähetti ystävillensä eri puolille tervehdyksiä, että kiittäkää Herraa minun kanssani, että minä olen parantunut. Ja ihminen on niin kipiä, ettei liikkumaan tahdo päästä. Ja merkillistä, Jumala vastasi ja leikkauspäivä siirrettiin hänen rukouksensa. Ja hän tuli kokoukseen. Oliko se täällä UKK-halliin? Joo, UKK-halliin kokoukseen. Ja siellä Jumalan voima lankesi hänen päällensä ja hänen selkänsä parantui täydellisesti. Ja hänellä on tallella tai lääkäreillä entiset kuvat hänen selästään ja uudet kuvat hänen selästään. Ja täysin työkykyinen ihminen tänä päivänä. Kuule, Jeesus elää. Ja Jeesus toimii. Hän toimii Pyhän Hengen siunatun voiman kautta. Ja se on järjelle käsittämätön asia, että Jumalan voima voi tulla sillä tavalla, kun monet ihmiset sen kokee. Kaikki ei koe samalla tavalla ja kuitenkin ne voi parantua. Mutta monet ihmiset kokee sen, kun ne kertoo, miten he koki sen. Että sellainen lämmin, suloinen voima ja tunne tuli ja kosketti sitä sairasta kohtaa ja liikkui siinä. Tai toiset tuntee, miten se voima meni läpi koko ruumiin. Ja parantuivat. Älä kuitenkaan nyt odota tätä lämmintä voimaa siinä mielessä, että sinun täytyisi kokea joku lämpöinen voima ja sitten sinä voit parantua. Vaan ajattele Jeesusta Kristusta. Kiitä Pyhän Hengen voimasta, joka lepää sinun ylläsi. Ja kun sinä kiität Jeesusta Pyhän Hengen voimasta, niin yksi, kaksi sinä voit tuntia senkin ihmeen, kun Jumalan voima menee sinun olemuksesi lävitse ja sinä parannut. Mutta vaikka et tuntisikaan sellaista lämmintä virtaa niin kuin toiset, niin jotkut ovat kertoneet muutama päivä sen jälkeen, kun heidän puolesta rukoiltiin, niin he alkoivat huomata, sairaus alkoi väistymään ja terveys alkoi palata ja huomasivat olevansa terveitä ihmisiä. Toiset näyttää paranevan silmän räpäyksessä melkein. Toisissa näyttää parantuminen alkavan sinä hetkenä, kun heidän puolesta on rukoiltu. Toiset näyttää parantuvan siellä penkissä, kun ne istuu, niin Jumalan voima menee heidän ylitsensä. Toiset näyttää parantuvan, kun sanotaan heidän sairautensa, niin silloin ne kokee Jumalan voiman ja parantuminen alkaa. Jotkut näyttää parantuvan silloin, kun ne uudesti syntyy Jumalan lapseksi ja Jumalan henki tulee sydämeen ja ne vapautuu synnin siteistä. Niin samanaikaisesti Jumalan voima vapauttaa ihmisen myöskin sairauden siteistä. Jumala toimii niin kuin hän tahtoo. Ja hän saa toimia juuri niin kuin hän tahtoo. Jumalan ei tarvitse luoduiltaan kysyä, miten minun pitää toimia. Vaan hän saa toimia juuri niin kuin hän tahtoo. Mutta minä tahdon sanoa sinulle, että kun sinä odotat Herralta parantumista, niin anna toki elämäsi Jumalalle. Ja kunnioita Jumalaa. Jopa jotkut ovat rukousjonoissa ja pyytäneet parantumista ja voimaa, että he parantuisivat, että voisivat sitten mennä tanssiaisiin ja paremmin tanssia. Olisiko Jumalalla nyt mitään syytä parantaa ihmisiä tanssisaleihin? Onhan siellä nyt sitä porukkaa jo muutenkin. Raamattu sanoo näin. Huuda minua avuksesi hädän päivänä, niin minä autan sinua ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Se on Jumalan järkkymätön sana, että siitä mitä Jeesus Kristus tekee Pyhän Hengen voiman kautta, siitä kuuluu kunnia elävälle Jumalalle eikä kenellekään muulle. Ja jos ihminen kunnioittaa Jumalaa, hän myöskin palvelee Jumalaa sydämen lämmöllä ja oikein mielihyvällä, että saa palvella sitä Jumalaa, joka kuuli minun rukoukseni ja auttoi minua.
Aika on nyt rientänyt ja me alamme kohta palvomaan ja ylistämään Jeesusta. Ja minusta on kaikkien suloisinta tässä meidän kokoustoiminnassamme juuri tämä hetki, kun saa palvoa Jeesusta. Tuossa istuu tuo minun emäntäni ja katselee tietysti, odottaa, että mä jo lopettaisin. Ei ole vinkannut vielä. Mutta ellei Jeesus Kristus olisi Herra, ja ellei Jeesus toimisi Pyhän Hengen kautta, niin tuota minun kutripäistä vaimoani ei istuisi tuossa. Hänellähän oli vuonna 76 ja 56 leikattiin syksyllä syyskuussa syöpä kaulasta. Ja lääkärin papereissa lukee, että 1/3 leikattiin ja 2/3 jäi leikkaamatta. Siis syyskuussa 76. Huhtikuussa 77 Alahärmän voltissa Kortesjärven tien varrella siellä meidän pienessä metsätorpassa. Aamupäivällä Pyhän Hengen voima lankesi ja ne nylleen siellä, kun hän oli polvillaan lattialla Herran edessä kyselemässä, että miksi minä en ole parantunut. Silloin Jumalan voima tuli ja meni läpi koko ruumiin ja läpi koko olemuksen. Se oli maanantai-aamupäivä. Ja siitä oli seuraus, että kun loppuviikolla menimme Vaasan keskussairaalaan, isotooppiosastolle ja kartoitukseen ja kuvaukseen, niin lääkäri toteaa, syöpä on poissa kaulasta. Ja tossa istuu. Ja ellei se olisi poissa, niin kyllä kai ne nyt hoitaisi sitä lääkärit, eikö totta? Nehän joutuisi vankilaan, jos ne antaisi potilaan huidella täällä ympäri maailmaa ja olisi syöpä kaulassa eikä mitään hoitotoimenpiteitä. Mutta kun lääkäri on sanonut, että ei tarvitse tämän asian tähden tulla, että sitä ei ole, niin sitä ei ole. Miksi ei ole? Jeesuksen lähettämä Pyhän Hengen voima kosketi vain yhden kerran. Ja se oli sillä siisti. Halleluja. Voi ihana Jeesus. Voi suloinen Jeesus, tällaista Jeesusta minä rakastan ja palvon ja jumaloin ja ylistän. Ja se varmasti joskus tämä minun todistuksenikin näyttää melko höpöröltä hommalta, kun minä tässä innostun ja hypin ja lämpenen, mutta koita ymmärtää, että minä olen rakastunut Jeesukseen Kristukseen. Muistathan sinä, kun sinä rakastuit ensi kerran näit sen kultaisen prinsessan. Varikse Einokin, vaikka noin rauhallinen mies, mutta kyllä se kutitti kuule, kun sä näit sen. Ei sille maha mitään. Joo, ja silloin on pikkusen kuin toistaitonen. Mutta ajatele rakastua Jeesukseen. Saada kokea pelastus, anteeksi antamus ja uusi elämä. Se on joskus, kun rakastuu maalliseen tyttöön ja sitten menee avioon yhden ottaa, niin minäkin sain 6. Niin, 5 lasta tuli ja ei muuta kuin huolia päälle päivä päivältä, vaan huolet lisää, millä näille saa leivän köyhä evankelissa. Mutta kuule, kun Jeesukseen rakastuu, niin huolet otetaan pois. Jeesus sanoi, että heittäkää kaikki huolenne ja murheenne minun päälle, niin minä pidän teistä huolen. Ja sanoo vielä, että kuka on murehtimisellaan voinut lisätä ikäänsä kyynäränkään vertaa. Ajattele, miten suloista on rakastua Jeesukseen. Ja tietää, että Jeesus rakastaa minua. Rakastaa minua. Ja nyt me nousemme ylös hetkiseksi ja palvomme Herraa. Tehköön Jeesus mitä tahtoo tässä, kun me palvomme Jeesusta. Mutta yhden asian minä tiedän varmasti. Raamattujen mukaan se on peruuttamaton totuus, että Jumalan rakkauden henki lepää sinun ylläsi juuri nyt. Ei Pyhä Henki tule jostakin korkeuksista tähän yhtäkkiä, vaan Raamatun mukaan Pyhä Henki on jo sinun ylläsi. Sinä vain ylistät ja palvot Jeesusta. Ylistät ja palvot vain Jeesusta. Ja Jumalan voima lepää sinun ylläsi. Tuo suloinen lämpö, rakkaus, iankaikkinen elämä. Se lepää sinun ylläsi. Oi, ihana totuus. Voi olla, että kaikki eivät ehdi tulla rukousjonoihin täällä tänä iltana, vaikka meitä on täällä useita rukoilijoita. Mutta se ei ole välttämätöntä. Jumalan henki on sinun ylläsi nyt. Ja sinä voit
kokea Jumalan voiman siellä, missä sinä nyt olet. Teepäs nyt näin, kun meillä on tämä tapa ollut, eikä me tästä voi luopua ennen kuin Herra osoittaa toisen tien, joka on nopeampi. Laita vasen kätesi sinne, missä sinulla on sairautta. Vaikka olisit tehnyt sen jo 6 kertaa, mutta Naiman syyrialainen sukelsi Jordanin virtaan 7 kertaa. Jerikon muurit kierrettiin joka päivä kerran ja viimeisenä mennä 7 kertaa. Joskus on jotakin asioita, miksi emme ymmärrä, että se hetkisen viipyy, mutta vastaus tulee. Ja koota nyt oikea kätesi ylös todistukseksi, että sinä tunnustat tässä huoneessa vain Pyhän Hengen arvovallan. Ja että sinä annat kaiken kunnian Jumalalle, Jumalalle, Jumalalle. Minä pyydän sinua, anna kunnia Jumalalle ja luota yksin Jumalaan. Ja nyt me ylistämme Herraa. Jeesus, minä kiitän sinua, Jeesus, että sinä olet laskenut Pyhän Henkesi näiden rakkaittesi ylle tässä salissa nyt. Minä kiitän, Jeesus, mitä sinun Pyhä Henkesi tekee näiden rakkaittesi elämässä täällä nyt. Minä kiitän Pyhän Hengen parantavasta voimasta, Jeesus, joka menee tuolla ihmisen ruumiin lävitse nyt. Kiitos, mestarin rakas voimastasi, jonka olet laskenut, Herra. Jeesus, sinä tunnet tämän sairauden. Sinä näet tämän sydän sairauden. Jeesus, kiitos Pyhän Hengen parantavasta voimasta. Jeesus, sinä näet selkävaivaisen ihmisen. Kiitos, Jeesus, että sinun voimasi koskettaa juuri nyt. Kiitos, Jeesus, siitä, mitä Pyhä Henkesi tekee. Jeesus, Herra, sinä näet monta muuta sairasta. Kiitos voimastasi, Jeesus. Minä ylistän sinua, Jeesus, siitä, että sinä yksin olet Herra. Minä kiitän, Jeesus, että sinä yksin olet Herra. Ei ketään toista Jumalaa sinun rinnallesi, Jeesus. Vain sinä yksin olet kuningas. Jeesus, minä palvon sinua. Jeesus, minä jumaloin sinua. Jeesus, minä ihailen sinua. Jeesus, minä rakastan sinua. Ja Jeesus, minä rakastan näitä sinun rakkaitasi, jotka ovat täällä tänä iltana. Jeesus, minä haluan, Jeesus, että nämä sinun rakkaasi saavat kokea sinun voimasi tänä iltana. Pelastua, parantua, täyttyä Pyhällä Hengellä ja tulella. Herra, että nämä sinun rakkaasi saavat kokea jumalallisen voiman tänä iltana Pyhässä Hengessä. Jeesus, minä ylistän sinua. Kiitos, ihmeellinen Jeesus. Herra, toimikoon sinun Pyhä Henkesi tästä eteenpäin niin kuin sinä hyväksi näet. Kiitos, että sinä annat syntejä anteeksi tänä iltana. Kiitos jokaisesta, joka saa syntinsä anteeksi. Jeesus, minä kiitän koko sydämestäni sinua, että sinä annat syntejä anteeksi tänä iltana ja uudesti synnytät elävään uskoon. Toimi niin kuin hyväksi näet. Amen. Minä kysyn sinulta, joka et ole vielä uudesti syntynyt, etkä kokenut koskaan pelastusta, etkä anteeksi antamuksen suloisuutta. Haluatko sinä tänä iltana ottaa vastaan Jeesuksen omakohtaisena vapahtajana ja pelastua tänä iltana? Toivotko, että muistamme sinua rukouksin, että saat voiman tulla Jumalan lapseksi? Minä olen varma, että täällä on monia, jotka ikävöivät sitä elämää, josta minä olen kertonut. Nyt saat nostaa kätesi ylös, jos haluat ottaa vastaan Jeesuksen. Jeesus, siunatkoon siellä ja siellä ja siellä ja siellä.